Seminaaripäivää kaikille, on ilo olla täällä, kiitos kutsusta. Mahtavaa, että teitä on näin paljon ja minusta on hieno alku tämä, että ihmiset on rehellisiä, koska myöskin se, että joku on käskenyt tulla, niin on raportoitu, koska siitä syntyy se mahdollisuus hyvään vuorovaikutukseen ja dialogisuuteen. Ei tarvitse peitellä omaa ajatustaan. Ja tämä tosiaan tämä otsikko, mä hyväksyin tämän. Mä ajattelin, että tämä ei ehkä ole tieteellisessä kirjallisuudessa yleisesti käytetty niin kuin tämmöisenään. Ja mä ajattelin, että mutta se on aika hyvä, että, joo, että antaa olla, että en mä sitä halua muuttaa. Sitten mä katsoin myöhemmin, kun mä tein esitystä viime marraskuun yhtä esitystä. Ja Mulla olikin siellä johtopäätöksissä tämmöinen yksi viiva, jossa luki sosiaalisen voiman käyttö sosiaalityössä. <laughs> että jollain tavalla se oli läheinen. Ja mä olen tätä esityksen sisältöä suunnitellut niin, että ensin hieman siitä, että mitä on sosiaalinen, mitä sosiaalinen voima siitä päätellen. Ja sitten sosiaalisen katoamisesta tässä nykyisessä maailman ja yhteiskunnan kehityksessä ja meidän kulttuurissa. Ja sitten sosiaalityön sosiaalisesta, eli juuri siitä voimasta. Ja tarkemmin tarkastelen sitten tunnustamista, tunnustussuhteita sosiaalisen voiman lähteenä asiakastyössä ja sitten myöskin vaikuttavuutta sosiaalisen kautta. No, mitä on sosiaalinen? Meillä on tästä yksi hiljattain ilmestynyt kirja Sosiaalisen toiminnan perusta, jonka toimittajana on, on tuota Tuija Kotiranta, ja Petteri Niemi ja Raili Haaki. Ja siellä on niin kirjoituksia. Mä olen, on siitä nyt näitä vähän poiminut ja ajatellut sitten niiden pohjalta. Eli sosiaalista voi tarkastella hyvin monesta näkökulmasta, ja se aukeaa erittäin moniin suuntiin, ja se on meillä kuitenkin hyvin yleinen sana, ja onhan se sosiaalityössäkin tietysti se sosiaali. Mutta tota, jos me ajatellaan niin kuin vaikka filosofilta kannalta, Eero Ojanen on kirjoittanut sitä, hän on paljon kirjoittanut hyvyyden filosofiasta, että mitä se hyvä tarkoittaa, ja, ja hän, hän niin kuin on miettinyt sitä, että mikä on sen hyvän suhde sosiaaliseen. Eli sosiaalisuus voidaan ajatella ihmisen olomuotona, että ihminen on, on niinku olemukseltaan sosiaalinen, koska ihmistä, ei ihminen ole olemassa ilman suhteita muihin ihmisiin. Ja muistan, että Klaus Wegruth, sosiaalipsykologi, jo vuosikymmeniä sitten jossakin luennossaan sanoi, että pienin yksikkö, pienin inhimillinen yksikkö on kaksilo että et yksin ihminen ei, ei ole. Ja juuri tämä osallisuus, mikä tuossa johdatuspuheenvuorossakin oli, niin se on, me, meidän kaikkien täytyy olla osallinen jostakin, jotta koemme tilanteemme hyväksi. Ja sitten myöskin tätä sosiaalisuutta voi tarkastella normatiivisena käsitteenä, eli siihen liittyy silloin arvovaraus ja juuri se, että sosiaalinen... Useimmiten liitetään johonkin hyvään, että siinä on myöskin semmoinen hyvä tarkoitus. Eli se myöskin viittaa johonkin tavoitteellisuuteen ja päämäärään. Ja jos nyt ajattelee meidän hyvinvointivaltion kehitystä ja näitä sosiaalisia rakenteita, niin siinähän on ollut hyvin vahvana tämä hyvän päämäärä, että se sosiaalinen. No sitten voidaan ajatella sosiaalista yhteisön jaettuna käytäntöinä. Eli siis erilaiset nämä periaatteet ja säännöt ja yhteiset, mistä on sovittu. Et tavallaanhan voidaan ajatella meidän, meidän tätä sosiaalilainsäädäntöäkin, kun siinä on etusana sosiaalinen, Et se, se, on juuri niin kuin, perustuu tämmöisille yhteisesti sovituille, sovituille periaatteille, jotka on sit, ja, ja, se moraali on kirjattu lakeihin. Ja, ja siihen niin kuin liittyy sitten näitä tekoja. Että miten me toimimme. toimimme näiden sääntöjen ja sitten myöskin näiden lainnormien pohjalta. Sosiaalista voidaan myöskin tarkastella sit ihmisen tarvitsevuutena ja riippuvuutena muista ihmisistä. hoivaetiikassa ja hoivatyön kirjallisuudessa on paljon 80-luvulta alkaen niin kuin kirjoitettu tästä, koska meillähän on niin kuin myöskin tämä toinen ajattelutapa yksin selviytymisestä ja niin kuin että pitää kaikkea tukea niin kuin riippumattomuuteen ja itsenäisyyteen. Okei, se itsemääräämisoikeus on erittäin tärkeä, mutta myöskin niin kun täytyy tunnustaa se toinen puoli, että me kaikki ollaan riippuvaisia myöskin muista ihmisistä. et ei voi olla niin, kuin niin että mietitään se aspekti huomioimatta. Itse kukin on sellaisissa tilanteissa, että erityisesti tarvii muita ihmisiä. Ja että se on myöskin se inhimillisyyden ehdoton niin kuin yksi puoli. No sitten voidaan, taikka siis on puhuttu paljon sosiaalisesta pääomasta, muun muassa Jouko Kajanoja, Kajanoja on tästä kirjoittanut, ja jossa niin sitä sosiaalista katsotaan tämmöisenä suhteiden, vuorovaikutuksen ja verkoston kysymyksenä, eli, eli se on niin yhteisöllisyyteen liittyvää, että miten me ollaan yhdessä muiden kanssa. Tässä alkupuheenvuorossa oli myöskin tästä yhdessä tekemisestä, yhteisestä tekemisestä mainittu, eli se on niin ja, ja tämä sosiaalinen pääomahan, niin kuin, siihen on tuu myöhemmin niin kuin siihen, semmoisen hyvän kehän teoriaan, minkä pohjalta meidän myöskin nämä sosiaaliset rakenteet ja hyvinvointivaltio on rakennettu, ajateltu sitä sosiaalisena investointina. Eli, eli ajatellaan tuotettavan hyvää sillä, että yhteiskunta sijoittaa rahaa siihen ihmisten toimintaedellytyksen ja hyvinvoinnin eteen. Eli tämä nyt lyhyesti niin kuin tästä sosiaalisen niin kuin eri näkökulmista, jotka kaikki, kaikki sitten voidaan ajatella, että ne on niin kuin siinä sosiaalityön sisällä myöskin ja näitä näkökulmia sosiaalityössä sitten esiintyy. No tämä nyt meni? Okei. Okay. Joo. No sitten jos me ajatellaan nyt tätä yhteiskuntakehitystä, ehkä niin kuin Suomessa voi ajatella, että se on, se on tota 90-luvun alusta alkaenhan meillä niin kuin alkoi tämä muuttaa. Mutta yleisesti sosiaalipoliittisessa kirjallisuudessa niin kuin lasketaan, että 80-luvun lopusta on tämä, tämä mentaliteetti ja ideologinen ajattelu muuttunut sillä tavalla, että se sosiaalinen on niin häipynyt tästä tästä julkisesta ja hallinnollisesta ja poliittisesta keskustelusta paljolti. Ja erityisesti niin politiikan ja hallinnon kielestä. Ja me voidaan niin nähdä, siis sosiaalityöntekijän liittohan muuttui talentiaksi 90-luvulla. Mä muistan, kun protestoin, mä itse olen, että pitäisi se sosiaalinen säilyttää. Minkä takia, minkä takia ei sitä sosiaalista niin pidetä. Ja sitten tota, sosiaalihan on muuttunut hyvinvoinniksi. Meillä on... Niin Stakes sosiaali- ja terveydenhuollon kehittämiskeskus muuttui terveyden ja hyvinvoinnin laitokseksi ja monet niin kuin sosiaalipalvelut on muuttunut peruspalveluiksi. Ja niin kuin sillä tavalla että se, se, näkyy niin kuin tämmöisessä se, se tota, muutos myöskin. Mutta onneksi kuitenkin sosiaalialan työntekijöiden nimissä on säilynyt se sosiaalinen vielä. Ja eikä se varmaan häviäkään, koska nyt tuntuu, että nyt me ollaan myöskin reagoimassa niin kuin siihen siihen, että, että, halutaan nostaa sitä sosiaalista, mikä niin nyt minusta tämänkin tilaisuuden, tilaisuuden, ytimessä on. Ja piti vielä niin tuosta sosiaalisesta sanoa siihen ojaseen liittyen, että tämä filosofi Ojanen on sosiaalisesta puhunut myöskin niin henkenä, että tämmöinen sana kuin henki, joka ei ole tieteessä kauheasti niin käsitelty, mutta jotkut filosofit sitä on käsitellyt. Ja se henki, niin kuin vaikka nyt ajatellaan tätä tilaisuutta tässä, niin viittaa ilmapiiriin. Eli se sosiaalinen voima tulee myöskin siitä hengestä, siitä ilmapiiristä, mikä on, ja ihmiset luo sen. Eli me voidaan ajatella niin tällaisten tilaisuuksien ja yhteisten kollektiivisten pyrkimysten ilmapiiriä, mutta myöskin ihan työpaikkojen ja, ja niin kuin niiden asiakastyön tilanteiden ilmapiiriä. Että minkälainen henki siellä valitsee niin kuin siinä työpaikalla ja työssä, niin se vaikuttaa paljon niin kuin siihen, Mistä, miten me saadaan voimaa, voimaa sen hyvän työn tekemiseen. Ja tämä sosiaalinenhan on peittynyt paljon talouskeskustelun alle julkisessa puheessa. En, en ajattele niin, ettei se talous ole ter tärkeä, ja mä ajattelen, että tässä nyt tässä THL-ratkaisussa varmaan on tosi hyvä, hyvä niin kuin liitto, koska tarvitaan myöskin sellaista sosiaalitaloudellista ajattelua. Sitä tarvittaisiin, kun taloudessakin on niin kuin monenlaisia ajattelutapoja. Mutta että sosiaalitalouden ajattelu voisi tulla tukemaan sitä sosiaalisen ylläpitämistä ja kehittämistä. Ja sitten jos me ajatellaan niin kuin globaalia kehitystä, niin ihan on hyvin maailmanlaajuinen tämä, tämä nykyinen niin kuin kapitalismin niin kuin kehitys. ja Se vaikuttaa kaikkiin maihin ja enää ei niin kuin yksittäinen valtio pysty kaikkea säätelemään sillä tavalla niin kun, se talous on muuttunut ylirajaiseksi, mutta myöskin niin pakolaiskriisi ja muiden niin kun, ilmiöiden havaitsemisesta niin nähdään, että se ylirajaista on myöskin niin kun monet muut asiat. Myöskin sosiaalityö on muuttunut ylirajaiseksi ja myöskin niin kun, pakolaisena turvapaikanhakijana tulee myöskin paljon vammaisia ihmisiä, lapsia ja muita. Että, et sillä tavalla ajatellen, että kaikki sosiaalityö on muuttunut ylirajaiseksi. Ja meillä sosiaalityön tutkimuksen päivillä viime viikolla julkistettiin ensimmäinen suomalainen kirja, kansainvälinen sosiaalityö, jossa on niin kun, tästä aiheesta, aiheesta artikkeleita. Ja myöskin tästä tota, vammaispalveluista ja myöskin siitä maahanmuuttajien vammaispalveluista. Ja aika usein, siis just toi äsken viitattiin siihen, siihen tota, mun hyvinvointivaltion lupaukset, kohtuuttomat tapaukset ja sosiaalityö. Niin, niin sieltä niin kun niistä olen 303 tapausta terveydenhuollon sosiaalityöntekijöiltä kerännyt, ja vaikka tuota, he ovat kerännyt siihen tutkimukseen ja niiden niin kun analyysin pohjalta sitten olen, olen kirjoittanut. Ja hyvin niin kun selkeästi tuli yksi niin kun piirre näkyviin, että sosiaalinen arvioidaan kulueränä se on, niin kun, jos se ajatellaan kulueränä, niin silloin pyritään niin kun, säästämään. Et tavallaan hyvinvointipalvelujen tavoitteeksi voi tulla se säästäminen, mikä ei tietenkään ole se alkuperäinen tavoite. Mutta silloin kun on taloudesta tiukkaa, niin ajattelen, että silloin pitäisi erityisen huolellisesti miettiä se, mistä säästetään. Että se ei, ei semmoinen niin ei, ei, toimi. Ja hyvinvointivaltion arvopohjan muutoksesta voidaan puhua siis tämän 90-luvun alusta alkaneen kehityksen pohjana. Ja meillä on tutkimusta erityisesti siitä 90-luvun murroksesta, että silloin niin kuin virkamieseliitti ja poliittinen eliitti pyrki kaventamaan hyvinvointivaltion sitä sosiaalista turvaa. Mutta että silloin kansalaiset äänesti näistä kallupeissa tuli niin kuin näkyviin, että erityisesti tämän hyvinvointivaltion ylläpitämisen puolesta – mutta että nyt, että kuinka nyt on, että onko niin, että yleensä se käy niin, että se keskustelu, mikä on, mikä on vallitseva, mikä tulee meitä vastaan niin kuin kaikessa mediassa, ja se muuttuu itsestään itsestäänselvyydeksi, se muuttuu tavallaan vähitellen semmoiseksi totuudeksi, että sitä ei enää kyseenalaisteta. Me mennään ikään kuin mukaan, koska arki on niin kuin semmoista, että ei voi aina joka asiaa niin kuin perusteellisesti ajatella, että onko se näin vai eikö se näin, ei tule kyseenalaistetuksi. Mutta, mutta, varmasti niin kuin ammatillisessa työssä, sosiaalityössä on pakko niin kuin kyseenalaistaa monia asioita. Siis täytyy pitää reflektiivinen ja tutkiva asenne niin niihin, niihin, totuuksiin, mitä, mitä arkiajattelun pohjalta tulee. Ja tästähän on olemassa tämmöinen Gramskin ajattelu. Gramski oli tämmöinen yhdeksän, so, so, toisen maailmansodan aikainen niin kuin italialainen ajattelija ja toimija Antonio Gramsci, niin hän on kirjoittanut siitä, että, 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 meidän täytyy tämmöisen common sense, niin kuin arkiajattelu, niin kuin siitä siirtyä, siirtyä, good sense, hyvään ajatteluun. Eli että se täytyy niin kuin erilaiset asiat, asia, ajattelutavat, jotka niin kuin tulee meille ulkopuolelta, niin kuitenkin sitten itse niin kuin, pyrkiä reflektoimaan ja pohtimaan niin kuin, sillä perusteellisesti, että mikä on, se, mikä on se oma näkökulma ja millä perusteella. Ja jos me ajatellaan että tätä yhteisvastuuta ja solidaarisuutta, mikä on meidän niin kuin, hyvinvointijärjestelmän pohjana ja, ja mihin se sosiaalityönkin tehtävä liittyy, niin nykyisin hyvin paljon kirjoitetaan kuluttajista ja markkinoista. Ja monet hyvät periaatteet, jotka meillä on ollut jo sosiaalihuollon periaatekomiteasta, ne on tavallaan aina vaan niin kuin sanoina, tämmöinen asiakaslähtöisyys esimerkiksi ja muut, mutta että sitä voi niin kuin tarkastella, että kuinka paljon se liittyy, että onko se niin kuin sen sanan sisältö muuttunut tai käyttöyhteys, että sitten kun puhutaan markkinoista ja kuluttajista niin kuin toisaalta, että se onko ne samat asiat, mutta että uudessa kontekstissa ja mitä se silloin tarkoittaa ja kuinka, kuinka uudessa tilanteessa sitten toimitaan hyvällä tavalla. Jotkut kirjoittajat sanoo sitä, että tämmöinen uusliberalistinen niin ajattelutapa, mihinkä niin liittyy se, että sosiaalisen osuutta kavennetaan. Että, että yhteiskunta ei kustanna verovarainekaan ei enää kustanneta niin, niin paljon sitä sosiaalista hyvinvointia, vaan että, että kavennetaan mahdollisimman pieneksi, että se olisi niin tehokasta. Ja sanotaan, että, että se ajattelutapa on ristiriidassa sosiaalityön arvojen kanssa. Mutta että miten, miten silloin... Mm. Niin ylläpidämme sosiaalityötä ja sosiaalista. Et silloin niin tulee tavallaan sille ammatilliselle toiminnalle uudenlaisia vaatimuksia. Et jos ajatellaan, että on vaikka niin junan rata, aikaisemmin sosiaalipolitiikka oli hyvin niin selkeästi yhdenmukaista sen sosiaalityön ajattelun kanssa. Tarvii vain ottaa se resiina ja mennä eteenpäin tai juna astua siihen ja tehdä. Mutta nyt joutuu rakentamaan sitä rataa. Täytyy oppia uudenlaisia toimintatapoja. Ja mä ajattelen, että meidän tämä sosiaalihuoltolain pykälä rakenteellisesta sosiaalityöstä on niin kuin yksi kohta, missä meillä on jo lainsäädäntöönkin viety tämä uusi ajatus. Että ei enää pelkästään niin kuin tehdä sitä työtä niin kuin sen olemassa olevan rakenteen mukaisesti, vaan vaikutetaan siihen, miten organisaatiot muuttuu ja miten meidän järjestelmä muuttuu. Ja että siihen on ammatillinen oikeus ja velvollisuus. Että ei enää myöskään organisaatio saa kieltää sitä. Niin kuin on tapahtunut. Meillä on tapahtunut, meillä on julkisuuteen tullut Helsingistä ja Tampereelta ainakin esimerkiksi lastensuojelun, niin näitä joukko kannanottoja, kun on niin kuin kielletty ja Laura Tiitinen hän tuota, Lapin yliopistossa tutkii sitä, että mitä mitä on sosiaalityön vaikuttaminen, mitä on rakenteellinen sosiaalityö sosiaalityön vaikuttamisena. Niin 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 siinä tavalla voi ajatella, että se, että ympäristö muuttuu ja yhteiskunta muuttuu, niin ei tarvitse merkitä sitä, että, että sosiaalityö loppuu tai että se lamaantuu, vaan se voi niin kuin, äh, omalla toiminnallaan sitten... Niin kuin, siis täytyy tavallaan sitä sosiaalista voimaa käyttää mikä, ja niitä mahdollisuuksia, mitä on, ja silloin niin kuin voi luoda vahvempaa sosiaalityötä. Jos me kansainvälisesti vertaillaan niin on nyt... Ton, Oman, oman tota, näiden jäsenyksien kautta siihen näkökulmaan, niin esimerkiksi latinalaisessa Amerikassa on erittäin niin kuin, vahva sosiaalityö. Ja se liittyy siihen, että siellä on ollut diktatuuritausta niissä maissa. Ja he ovat niin joutunut ja sitten sen jälkeen, kun diktatuurit on loppunut, niin on joutunut tekemään tosi paljon työtä niin kuin sen eteen, että miten saadaan, miten saadaan niin kuin taas sellainen luottamus ja, ja uskallus ja kaikki voimaa. Et nehän on niin kuin, suurin piirtein muistan, kun on jossakin konferenssissa ollut, niin kun ne pitää puheenvuoron, niin ne nostaa kättä näin, että se on tuota, semmoinen, semmoinen niin kuin voima jo siinä esiintymisessä. Ja silloin niin kuin ajattelen, että me myöskin, myöskin tämmöisten kansainvälisten yhteyksien kautta, niin kuin ajattelin, että vammaisalalla on erittäin paljon, koska koko tämä vammaislainsäädäntökin tulee niin kansainvälisesti sen YK on kautta ja Euroopan niin kuin näiden komitioiden ja sopimusten kautta, että et siellä on niin kuin tosi hyvä mahdollisuus ja tiedetäänkin, että on tätä kansainvälistä vaihtoa niin ajattelen, että sitä sosiaalista vahvuutta ja voimaa saadaan niin tämmöisestäkin yhteistyöstä. Ja meillähän on sitten tätä sosiaalista voimaa käsitelty monenlaisissa teoreettisissa lähestymistavoissa. Oh, mun kello putos, kun mulla on kello tässä. Niin, mä itse aloin tätä miettimään, että mitä se sosiaalinen voima, mi, mi, miten sitä voisi jäljittää. Ja mä ajattelin sitten englanniksi, että power of the social. Silloin tuli niin kuin tämä empowerment-sosiaalityön lähestymistapana, eli tämä voimaannuttava, valtaistava sosiaalityö, joka meilläkin on niin kuin erittäin paljon tutkittu. Meillähän on ollut kuntuottavan sosiaalityön erikoisalla ohjelmatkin niin kuin sosiaalityön erikoistumiskoulutuksessa, ja siellä on niin kuin tämä keskustelu, eli siihen liittyy niin kuin tämä valta, miten, miten, se, miten se on siinä suhteessa, ja kuinka, kuinka, kuinka sosiaalityöntekijä sitten semmoisen ajattelutavan mukaan toimii. Ja meillä on jo Hyvin kanssa vuosikymmenen takaa kanssa Steven Rowsin, tämä on osalainen niin herra, joka on Suomessakin paljon käynyt aikoinaan, joka on kirjoittanut kirjan aikoinaan Empowerment and Advocacy, eli, eli tämä voimaannuttaminen ja asianajo, jossa on niin hyvin niin keskeisesti just tämän suhteen rakentamisesta, miten me kohdellaan ihmistä siis subjektina, ja, ja tehdään, on itsekin hänen kanssaan keskustellut ja häntä kuunnellut. Ihan perusasioita, mutta että niin tärkeitä. Et kuinka, me, kuinka me, kohdataan toinen ihminen niin, että se ihminen on niin kuin arvokas ja on siinä persoona ja subjekti, eikä, eikä kohdella objektina. Ja Liisa Hokkanen on tehnyt väitöskirjan Lapin yliopistossa tästä aiheesta. Ja hänen hänen tota, terminsä on tämmöinen valtaistava sosiaalinen asianajo. Ja se, se, löytyy netistäkin tämä väitöskirja. Siinä on erittäin paljon niin kuin, tähän aiheeseen liittyvää keskustelua. No voimavarakeskeisistä lähestymistavoista puhutaan, dialogisuudesta. Seikkula ja Ansin on, on kirjoittanut kirjoja tästä, ja se on minusta siis, tässä on kaikissa niin kuin sitä samaa ydinsisältöä, mutta vähän eri, eri puolilta lähestytty. Itse, itse niin kuin pidän tästä dialogisuuden ajattelusta erittäin niin kuin paljon, koska se on juuri se, ja viitasin tuohon, että sanotaan, että minut pakotettiin. Tai, että, että, on semmoinen foorumi, mihin jokainen voi tulla juuri semmoisena kuin on. Ja kukaan ei etukäteen sano, että kuka on oikeassa. Vaan sitten keskustellaan ja se lopputulos voi olla semmoinen, mitä kukaan niistä paikalle tuli, ei etukäteen. Ei ollut kenenkään päässä valmiiksi. Ja silloin, ja se on olen niin, itse ollut mukana tämmöisessä Seikkulan tutkimuksessa, jossa käytettiin dialogisuusmenetelmää. Se oli psykiatrian systeemin sisällä. Siinä oli, siinä oli tarkoitus saada selville, että millä tavalla psykiatrian ajattelu menee suhteessa siihen, mitä potilaalle tapahtuu. ja Oli kerätty sellaisia hankalia tapauksia, joihin pyydettiin, pyydettiin se potilas itse ja hänen omaisiaan, ja sitten niitä eri työntekijöitä, jotka oli työskennelleet sen potilaan kanssa. Ja sitten siinä tutkimustilaisuudessa... En tutkija ensiksi kysyi niin kuin siltä potilaalta, että minkälainen se tilanne oli, kun tulit sairaalaan ja mitä on tapahtunut. Ja hän kertoi. Sen kysyttiin omaisilta, kuinka, kuinka, että mikä on se omaisten näkökulma tähän asiaan. Sitten kysyttiin niitä eri työntekijöiltä ja viimeksi lääkäriltä. Ja, ja sitten se potilas sai sitten niin kuin lopuksi kertoa, että mitä hän ajattelee kaiken tämän pohjalta. Ja muistan niin kuin siinä tilanteessa, missä itse olin potilas, sanoi, että jos silloin, kun minä tulin sairaalaan, olisi minultakin kysytty tällä tavalla, niin kaikki olisi mennyt aivan toisin. Et se oli, ja se oli niin kuin hirveän vahva niin kuin siinä, vaikka ei, ollut, niin kuin, vaikka ei ollut potilaan roolissa itse. Mutta se oli, niin kuin, että kaikki siinä osalliset niin kuin, voi, voi niin kuin tuntea sen, mikä vahva voima siinä oli, oli niin kuin tällä, että, että, että jokaista kuunneltiin. Kun sehän on se dialogisen vuorovaikutuksen idea, että yksi puhuja ja muut kuuntelee ja silloin niin kun muiden niin kun sisäinen ääni ikään kuin keskustelee sen puhujan kanssa. Me ollaan myöskin käytetty sosiaalitoimiston niin kun, sosiaalisen raportoinnin työvälineenä tätä yksi opiskelija teki tämmöisen. Se oli lastensuojelun alueella, mutta sopisi ihan mihin tahansa. Kerättiin ruohinrytason sosiaalityöntekijöiltä niitä kysymyksiä ja asioita, että mitä, mitä he tahtoisivat muuttaa omassa työssä, mikä, mikä on niin semmoinen probleema. Että, että että se työ, työ sujuisi niin kuin paremmin. Ja oli niin. ja sitten huolellisesti niin kuin kerättiin ne sosiaalityöntekijät, oli työryhmä, ja sitten valmisteltiin semmoinen dialoginen kokous yhdessä johtajien, organisaation johdon kanssa, ja toinen kokous yhdessä poliittisten päätöksentekijöiden kanssa. Ja etukäteen niin kuin ohjeistettiin se metodi niille osallistujille. Että yksi puhuu kerralla ja muut kuuntelee ja näin, että se oli selkeä. Ja se oli hirveän antoisaa, niin kuin ne kumpikin kokous ja ne johtopäätökset niin siitä. Myöskin niin organisaation johto sanoi, että tämä metodi meidänkin pitää ottaa käyttöön, koska kun minä kutsun kokouksen niin koolle, niin kukaan ei sano mitään että jotenkin se, että on mahdollisuuksia paljon niin muuttaa myös organisaatiokulttuuria, tai olosuhteita, missä tehdään työtä, mutta siihen tarvitaan niin aktiivisuutta ja aloitteita. Ja minä itse kun tuun yliopistosta, niin sanon, että hyödyntäkää opiskelijoita. Ottakaa maisteriopiskelijoita, sosiaalityön opiskelijoita harjoittelijoiksi. Teettäkää niillä kehittämistyötä. He voivat tehdä kehittämistyötä, tutkimustyötä, asiakastyötä tai näiden yhdistelmiä. Ja, ja antakaa aiheita niin opinnäytteisiin. Meillä tekee kantiopiskelijat näitä tota, kirjallisuuskatsauksia. Jos teillä on tarve tuottaa tietoa jostakin asiasta, niin sähköpostia vaan mulle, ja mä annan opiskelijoille ensi syksynä alkaa taas uudet seminaarit. Samoin um, gradu-töitä. Meillähän ei ole niin tämä vammaisuus asia hyvin ei ole, niin kuin, keskeisenä sillä tavalla meidän opetusohjelmissa, mutta että opinnäytteiden ja harjoittelujen kautta, niin kuin, Tosi hyvin niin kun on mahdollisuuksia siihenkin ja myöskin näitä harjoittelupaikkoja, kun tarjotaan, niin opiskelijat kyllä ottaa enemmänkin niistä on pulaa, kuin niitä olisi liikaa, koska meillä on nykyisinhän on sosiaalityön koulutuksessa kaksinkertaiset määrät melkein niin kun opiskelijoita tällä hetkellä edellisiin vuosiin verrattuna. Eli tämmöisiä, tämmöisiä mahdollisuuksia on niin tätä yhteistä sosiaalista voimaa niin kun saada ja, ja, ja tota, organisoida, organisoida niin kun sillä tavalla, että, että päästään tavoitteisiin, tavoitteita kohti. No sitten mä menen tarkemmin tähän tunnustusteorioihin, jota mä oon käyttänyt, käyttänyt tota, myöskin siinä väitöskirjan loppuosan keskustelussa. Mutta sitä ennen hieman niin tätä sosiaalisen voiman syntymisestä. Että sehän syntyy niin kuin siitä ihmisten välillä se voima, että, että tunnustetaan se toisen, toinen ihminen niin kuin hänen yksilöllisyytensä ja erityisyytensä. Ja tästä on kirjoittanut tämmöinen saksalainen sosiaalifilosofi Axel Honnet. Mutta Heikki Ikäheimo on, on niin kuin suomeksi kirjoittanut aiheeseen liittyvän artikkelin tämän Honnetin pohjalta semmoisessa kirjassa kuin Sosiaalialan normatiivinen perusta. Minusta se on niin kuin tosi kiva. Ja jos me ajatellaan sosiaalityötä, niin kyllähän kaikessa, niin kuin meidän, miten me sosiaalityötä opitaan ja siitä ymmärretään, niin aina on keskeisenä tämä, että se asiakkaan ja työntekijän suhde on niin kuin olennainen. Luottamuksellinen suhde on se perusta, jolle hyvä työ voi syntyä. Ja Puhutaan suhdeperustaisista sosiaalityöstä. Meillähän on niin kuin maailmassa paljon mallia, tämmöisiä, että on kehitetty tätä managerialistista, hyvin niin teknistä johtamista ja suoriteperusteista arviointia, joka, joka niin sivuuttaa tämän. Ja, ja jotkut, mutta, tuota, mutta, sosiaalityö voi niin perustaa tähän suhdeperustaiseen sosiaalityöhön. Ja silloin niin se luottamuksen rakentaminen, siis kun on niin vanhanaikainen sosiaalityö, on, on, hienoa. Ja, ja sitten nykyisinhän meillä on paljon näitä, näitä tuota, kokemuksia jo siitä, että millä tavalla voimaanottavat suhteet vertaisten kanssa, että me yhdistetään ammatillinen työ ja sitten niin kuin vertaistuki. Ja, ja silloin niin kuin sitä vertaistukea organisoidaan ammatillisen tuen rinnalle, taikka lomaan, taikka tehdään yhdessä. Ja kokemusasiantuntijoita on niin kuin erilaisissa rooleissa nykyisin, merkittävissä rooleissa palvelujärjestelmässä. Sitten yhteisö- ja sosiaalityö on myöskin... Niin kuin Semmoinen tapa, jolla ihmiset yhdessä tekee ja sosiaalityöntekijä on siinä, siinä niin kuin vaan ohjaava, ohjaava ihminen ja niin kuin tukee, tukee ja alussa koittaa saada niin kuin selville, että mikä on se yhteinen tavoite, mitä kohti ihmiset haluaa pyrkiä. Mutta meillä tämä yhteisö sosiaalityön, meillähän on ollut erikoistumiskoulutuksiakin tähän, mutta että se tämmöisenä niin kuin käytäntönä tai nimenä on hävinnyt. Meillä oli tämmöinen tota, yhdyskuntatyö edellisenä vuosikymmenenä, mutta että tavallaan että sen paikka on niin vähentynyt ja vähentynyt. Ja Kirjallisuudessa niin puhutaan paljon siitä, että se on tämä uusi liberalistinen ajattelumalli ja niin kun, tämä uusi julkisjohtaminen ja tämmöinen ajattelu, mikä on syönyt sen yhteisösosiaalityön, koska kansalaiset on muuttunut asiakkaiksi. Niin kun, että se on enemmän niin kun, tämmöisestä erityisasiakasryhmien niin kun, vetämistä, että sen tyyppiseen on muuttunut se yhteisösosiaalityö, että ei se ole enää niin jotakin asuinalueella tehtävää. Mutta niin tai näin, niin joka tapauksessa semmoinen yhteisölähteinen työskentely... On koska sen tyyppisellä ihmisten yhteen kokoutumisella kuitenkin se sosiaalinen yhteenkuuluvuus ja voima lisääntyy. Ja Liisa Hokkanen on tässä omassa väitöskirjassaan, siitä yhden lauseen otin, että autetuksi tulemisen edellytys on toimijuuden ymmärtäminen laajasti, yksilö- ja kollektiivitoimijuutena sekä näiden toimijuusmuotien yhteen Kun hän on paljon niin kuin... Se, hän, hänen väitöskirjansa perustuu erilaisille pienemmille tutkimuksille, mitä hän on muun muassa järjestöjen kanssa tehnyt. Voi olla teillekin jo hyvin niin kuin tuttu se hänen, yhteistyö hänen kanssaan. Mutta niin ja siihen niin tässä sote rakenteenkin keskustelussa niin kun, ja näitä kokeiluja, mitä oli. Viimeksi oli varmaan viimeisessä Talentia-lehdessä oli Hämeenlinnasta esimerkiksi sellainen kokeilu, missä, missä aikuissosiaalityökin on mennyt niin ulos toimistosta ja että on, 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 on tiiminä yhdessä tehdä ja mennään ihmisten koteihin. No miten sitten vammaistyössä, niin varmasti tota erilaisia juuri järjestöjen ja, ja tota sosiaalityöntekijöiden ja kokemusasiantuntijoiden yhteistyötä. Eli se on niinku tämmöinen laajempi, laajempi kollektiivitoimijuus. Mä oon tän Tähän diaan valinnut tämän kukan puutarhasta, niin kun minusta siinä näkyy sellainen herkkyys, että ihmiset niin kun erilaisissa tilanteissa, niin kun asiakkaan roolissa, niin kun se voi olla niin kun hyvin herkkä tilanne ja silloin niin kun täytyy käsitellä, käsitellä varovasti. Ei perhostakaan saa niin kun pyydystää sillä tavalla, että taas sen kouraan. Ja mä ajattelen, että tähän liittyy niin tää sosiaalityön ammatillisen suhteen peruspilarit. Kunnioitus ja empatia, arvoarustelmien välttäminen ja jämäkkyys. Eli tiedetään, mitä tehdään, ettei ei olla epävarmoja ja niin kuin tuulen mukaan liikkuvia. Mä itse tota, viimeksi olen niin tämän asian eteen niin kuin tullut, kun mä olin kolme viikkoa Kiinassa viime joulukuussa. Ja siellä on tämmöinen maankattava China Women's Federation ja sitten tämmöinen China Women's University, joka, joka tuota, yhdessä. Ne oli yhdessä maakun, Kiinan isossa maakunnassa, Inner Mongoliassa, kouluttaneet niitä, niitä China Women's Federationin työntekijöitä sosiaalityöhön. Ja sitten me mentiin, siitä oli nyt jo oli muutama monta vuotta jo niin työskenteleet sosiaalityön periaatteiden mukaan ja me mentiin sitten sinne matkustettiin niin kuin kuulemaan että mitä he sanoo, mitä he kertoo, mitä se on merkinnyt, mitä se on ollut. Ja siinä oli kolme niin kuin tämmöistä, tuota, keskeistä toimijaa sieltä ja se oli aivan minusta se oli ihan hämästyttävää. Niin hämmästyttävää. Mutta sitten kun tarkemmin ajattelee, niin aika luonnollista, mutta että he kaikki niin kuin kertoi siitä, miten se, että he saivat tämän sosiaalityön koulutuksia, he omaksui nämä, he nimenomaan mainitsi näitä, näitä niin kuin periaatteita. Että miten se muutti heidän, heidän niin kuin koko sen työnsä, se muutti heidän yksityiselämänsä. No kun se voi ymmärtää siltä pahalta, kun Kiinassa eletään yhteisöllisesti. Siihen liittyy aina niin kuin anopit ja apiukot ja isovanhemmat ja vanhemmat ja lapset, että siellä tulee erilaista, niin siis se, että tuota, omaksuu sen asenteet kunnioittaa aina toista ihmistä ja, ja että pyrkii ymmärtämään sen toisen ihmisen lähtökohdan ja tilanteen, empatia. Ja eikä arvostele, ei arvostele, ei tee arvoarvostumia toisesta ihmisestä, vaan yrittää, yrittää niin ymmärtää, että mikä, mikä se toisen näkökulma. On Ja he niin sanoivat, että jopa niin kuin, he olivat myöskin saaneet niin pääseet etenemään työssä. Ja he sanoivat, että ylempien organisaation niin hierarkiassa ylempänä olematkin pomot haluavat tulla heidän kanssaan keskustelemaan, koska he kuuntelee ja he ei niin arvostele. Minusta tämä oli niin kuin jotenkin niin kuin ihmeellinen. Mutta että sehän, sop, top, sehän niin kuin toimii ihan niin kuin tavallisessa suomalaisessa niin kuin sosiaalityössä tämä sama juttu. Mutta se on niin yleismaailmallinen koska ihmiset on ihmisiä joka puolella. Ja tämä on minusta niin kuin tosi tärkeä asia. että Me ollaan kaikki kuitenkin ihmisiä, että meillä on se siis yhteinen. Meillä on niin kuin joku semmoinen yhteinen, minkä kautta me päästään kommunikaatioon, ja vaikka matkustaa maailman toiselle puolelle, aivan erilaiseen ympäristöön ja siellä tapaa ihmisiä, niin silti voi niin kuin, että aivan niin kuin hyvin ymmärtää, ymmärtää niin kuin että Jotkut, vaikka, ei kaikki asioita ei voi viedä maasta toiseen, mutta että jotkut tämmöiset ihan ihmisyyden peruskysymykset, niin ne, ne on, on kyllä aika yhteisiä ja monet, jotka on mennyt, mennyt tuota töihin, vaikka sanotaan nyt vaikka Afrikan maihin, sanoa, että siis se, se suurin niin havainto on, että miten paljon samanlaisuutta on. Samanlaisuutta on enemmän kuin erilaisuutta. No sitten mä menen tähän Alex Honnetin tunnustamisen näkökulmaan. Eli siinä tämä persoonien välinen tunnustussuhde, sisältää tunnustusasenteet, joista on niin nämä kolme mainittu. Eli välittäminen. Mä tuun tarkemmin näihin sitten yksityiskohtaisesti. Sitä englanniksihan se kirjoitetaan love, mutta meillä Suomessahan ei käytetä kovin paljon sanaa rakkaus. Me sanotaan enemmän, että välittäminen, niin kuin Antti Särkillä on kirjoittanut. Välittäminen ammattina. Kunnioitus ja yhteistoiminnallinen arvossa pitäminen. Ja kun nyt mennään näitä tunnustusasenteita tutkimaan, niin, niin tota, se on niin tärkeä huomio, että asenne ei vaadi aikaa. Et vaikka meillä on kuinka niin kuin systeemit muuttuu, niin siis se aika, minkä me ollaan niin kuin ihmisen kanssa, niin se, se tapa, jolla me ollaan siinä, se asenne merkitsee. Se ei ole sillä tavalla kustannuserä. No tässä välittämisessä, tämähän nyt on ihan niin kuin tämä, mikä, mikä tuossa alkupuheenvuorossakin oli, tämä ihmisarvo, mikä on tämän pohjoismaisen systeemin niin kuin semmoinen eettinen lähtökohta ollut niin kuin kaiken kaikkiaankin. Mutta että sehän on sosiaalityössä, sosiaalityön eettisissä periaatteissa kansainvälisesti, niin se on niin kuin se jokaisen ihmisen ihmisarvo. Ja onhan se meidän niin kuin tässä luterilaisessa uskonnollisessakin ajattelussa on ollut tämä, että jokaisen ihmisen ihmisarvo mutta riippumatta siitä, mikä, mikä se uskonto tai ajattelu, filosofia on, niin se on niin kuin kuitenkin tämä ihmisarvo on meillä, meidän yhteiskunnassa keskeinen ja sosiaalityössä kansainvälisesti ykkösasioita. Ja silloin se on, niin tarkoittaa, että ihmisestä vali, välitetään hänen itsensä vuoksi. Tämä on, tämä, on, joskus, joskus tota vaikea asia, esimerkiksi kun opettaa sosiaalityön taitoja niin kuin sillä tavalla, että kun Mun sosiaalityöntekijän sosiaalityön tekijän täytyy työskennellä kaikenlaisten ihmisten kanssa. Niiden, jotka on tehneet jotakin pahoja tekoja ja niiden, jotka on uhreja. Ja, et jo, täytyy niin kun, kaikenlaisten ihmisten kanssa, että kuinka sitten, tota, siihen pystytään. No, se on tuossa, mulla on niin, nyt toisena, että ihmisarvo ja ihmisen teot erotetaan. Että pitää päästä niin kun, tavallaan sen tapahtuneen taakse ja sen, sen ihmisen kanssa kommunikoimaan. Tässä, tästä on mulla tosi mieleenpainunut esimerkki, esimerkki eteläafrikkalaisen sosiaalityöntekijän puheenvuorosta meillä yhdellä intensiivikurssilla, kun hän oli työskennellyt isien kanssa, jotka oli seksuaalisesti hyväksikäyttänyt lapsia. Hän oli niin kuin kaksi vuotta pitänyt tämmöisille miehille ryhmää. Ja se lopputulos oli se video, minkä hän näytti siellä, siellä tuota, kurssilla, hän edelleen työskenteli niiden kanssa, mutta jossa nämä isät puhuivat siitä. He puhuivat muille miehille, jotka on ehkä siinä tilanteessa. Eli he olivat tavallaan nyt sitten kokemuskouluttajina, että kuinka semmoisen tilanteen ylipääsee ja mitä pitäisi tehdä. Ja se oli jotenkin hämäsyttävää, että muutos oli tapahtunut ja että tämä työntekijä oli luonut näihin miehiin luottamuksellisen suhteen ja työskennellyt heidän kanssaan, ja siitä oli tulosta. Ja näitä esimerkkejä on. Muistan, että pastori Ylimäyry tuolla Hämeenlinnan vankilassa, hän oli myöskin terapeutti, se oli televisio joskus aikoinaan, niin dokumentti tota, dokumentti tehty. Hän oli 50-vuotiaan vangin, joka oli elinikänsä niin kuin vankilo, jatkuvasti ollut vankilassa. Niin tämä mies oli niin kuin muuttunut. Siis, niin oli ollut tämmöinen, mies sanoi siinä dokumentissa, että Tämä Ylimäyri on ensimmäinen ihminen, jonka kanssa on syntynyt tämmöinen vastavuoroinen arvostava suhde niin kuin hänen elämässään. Ja se muutti hänet, että hän rupesi niin kuin siellä vankilassa tekemään niin kuin taidetta. Ja siinä ei ollut mitään niin taika keinoja, mutta että se, että miten, niin kuin, miten se toinen ihminen kuultiin ja otettiin ihmisenä ja arvostettiin. Ja tämähän tietysti meillä varmaan. Niin kuin, on niin kuin monen, tyypistä, niin kuin psykososiaalista työtä niin kuin sosiaalityön sisällä, jossa, jossa, tätä tehdään tavalla tai toisella. Ja Paulo Freire on jo aikoinaan tota, kirjoittanut paljon siitä, että miten ihmistä kohdellaan subjektina eikä objektina. Eli se on persoonien välinen suhde ja se menee tähän niin tunnustusteorian niin mukaisesti myöskin se ajattelu. Ja myöskin se, että miten tärkeitä tunteet on työssä, Toisen ihmisen tunteiden tunnistaminen ja, ja omien tunteiden ja näiden niin kuin, erottaminen toisistaan. Ja, ja empatiaan niin siihen liittyen, että miten, miten päästään tutuksi toisen tunnemaailmaan ja sitten Yleensä mä otan, sit palataan sitä takaisin, että ei niin kuin, upota siihen, mutta että tullaan tietoiseksi siitä, miten toinen tuntee ja otetaan vastaan ne tunteet. No niin, hyvä. No, mitä uhkia tälle välittämisen asenteelle on? No, liian suuri työkuormitus voi olla. Mutta että se, että mitä sitten voi tehdä. Mä aina näen, että, että aina on mahdollisuuksia. Puhuttiin tuosta rakenteellisesta sosiaalityöstä. niin Kollektiivinen vaikuttaminen eri tavoin. Se voi olla joskus vaikeata, mutta että ajattelen, että se on se, se, on se niin kuin ainut tapa. Ei yksilönä, vaan niin kuin yhdessä. Myötätunto, uupumus. Eli silloin mä ajattelin, että otetaan semmoinen pelastavan enkelin rooli. Ja silloin... silloin tota, Puhutaan siihen, mutta et se, että on myötätuntoa ja tunnistetaan tunteet, mutta ei mennä sillä tavalla, niin tipahdeta siihen. Ja eettisestä kuormittumisesta on kanssa kirjoitettu, eli... Tarvitaan myöskin organisaatioissa semmoisia niin foorumeita, missä voidaan niitä eettisiä ongelmia ja tilanteita reflektoida. Niin, että siellä rakenteissa on niin kuin tilaa sille, että voidaan sitä eettistä ahdinkoa, mikä tulee, kun on, on ne toimintaperiaatteet ja se, mitä tapahtuu ristiriidassa toistensa kanssa. Ja, ja, ja uupumista voidaan ennaltaehkäistä juuri sillä, että nämä asiat keskustellaan työyhteisössä. No tässä tuota. Otin tämmöisen slaidin, kun itse pidän kovasti tästä tuota, Martin, Rianin ja muiden, muiden tutkimuksen tuloksista. Oli tutkittu muiden arvostamia mielenterveys- ja sosiaalityöntekijöitä Australiassa, ja, ja sieltäkin tuli niinku näitä samoja asioita. Mitä, mitä tarvitaan, että, että se työ onnistuu ja että ne asiakkaana olevat ihmiset kokee tulevansa autetuksi uskoa. Ihmisen täytyy, sosiaalityöntekijän täytyy uskoa omaan työhönsä ja mahdollisuuksiin, auttamisen mahdollisuuksiin. Ja välittäminen, pitää oikeasti välittää niistä ihmisistä. Ja optimismi, pitää, pitää niin kuin uskoa siihen, että tilanteesta selviydytään. Ja se liittyy myöskin tuohon uskoon, uskoon että uskoa, että se asiakas selviytyy. Että vaikka on kuinka paha tilanne, niin Ajatella, että toivottomia tapauksia on, vaan aina, aina on mahdollisuus päästä eteenpäin, koska silloinhan niin kuin siinä asiakkaana olevalla on se, se näköala kukassa. No kunnioitus. Ihmistä kohdellaan oman ongelmansa omistajana ja oman asiansa käsittelyyn osallisena ja annetaan tietoa. Se tiedon antaminenhan meillä on niin kuin monta kertaa ollut ongelma. Niissä kohtuuttomissa tapauksissa sinne näkyy. Ja kanssa auktoriteettina itseä koskeviin päätöksiin. Ja ihmisen arvo ja arvokkuus tunnustain. Ja tämä ihmisen moninaisuus, minkä tänään viitattiin, moninaisuus ja vahvuudet ja ainutlaatuisuus otetaan huomioon. Ja uhka on niin kuin siinä, että meidän nämä niinku systeemit monta kertaa... Me luokitellaan ihmisiä, tai ihmiset saa stigmaan, ja sitten on sanktioita niin kuin tietynlaisesta, että ajatellaan, että jos ei, niin kuin, no se nyt on meidän toimeentulotuen, niin kuin nämä sanktiot on yksi esimerkki. Mut, että, et sitten kun tehdään niin kuin sosiaalityötä, niin on myöskin tärkeää miettiä, että minkälaisia viestejä meidän systeemistä tulee ihmiselle. Minkälaisia niin semmoisia epäkohtia, joissa jo, niin tulee se viesti, että sä oot huono ja... ja, ja, ja mä oon itse mielenterveys sosiaalityöntekijöiden kanssa jäsentänyt niin kuin tämmöisiä, tota, että mitä, sellaisia semmoisia niin kokemuksia tulee sen systeemin kautta. Mutta en nyt voi, niin, niin kuin, ei voi nyt mennä tarkemmin siihen. No sitten tämä kolmas tunnustusasenne on yhteistoiminnallinen arvossa pitäminen. Eli, eli millä tavalla ihmisen osallisuus toteutuu ja kuinka sitä voidaan niin kuin, auttaa, sitä osallisuutta. On se sitten niin kuin, työelämään tai harrastuksiin tai muuhun elämään niin, että se on niin kuin, o, jotakin oikeaa, eikä vain jotakin näennäistoimintaa, koska näitä uhkiahan meillä on, että, että tuota, no, se liittyy usein tähän, niin kuin, näihin työ, työasioihin, että on niin kuin, joku, joku semmoinen niin polku, mutta että siitä ei pääse eteenpäin että yksilöitä vastuullistetaan niin kuin omasta tilanteestaan niin tilanteissa, missä ei ole edellytyksiä niin kuin tavallaan, että, että, siihen tarvitaan sitä tukea, ettei ihminen yksin niin kuin pysty. Näitä on niissä kohtuuttomissa tapauksissa tosi paljon. No sitten, että, että, jos ei nämä tunnustusasenteet asenteet ö, toteudu, niin siinä voi olla hyvin tuhoisia seurauksia sille, sille asiakkaana olevalle ihmiselle. Olen tämän lainauksen ottanut ikäheimulta. kun musta tää on, tässä nyt sanotaan, että kokemus rakkaudettoman, epäkunnioittavan ja epäarvostavan asennoitumisen kohteena olemisesta voi vaurioittaa vakavasti persoonallisuuden kehitystä ja synnyttää sen kohteessa helposti synkkää vihaa, voimatonta masennusta ja kyynistä kylmyyttä. Ja se, ettei tule kuulluksi ja jää vaille vastausta, on dialogisuusteorioiden mukaan kaikkein pahin inhimillinen kokemus. Ja itse olen tätä tutkinut näiden eläkeväliinputoajien tilanteissa esimerkiksi. Ja se hirveän vahva se kokemus, että kun ei uskota, että vaikka mitä kertoo niin kuin sitä omasta tilanteestaan, niin ei, ei niin kuin mene, mene niin kuin läpi. Ja sitten lannistavasta sosiaaliturvasta. olen kirjoittanut siinä viime vuonna ilmestyneessä äh, terveys ja sosiaalityökirjassa. Ne on kanssa mielenterveys- ja sosiaalityöstä poimittu. Et, et on tavallaan tiettyjä tilanteita. Ja tämä niitä, liittyy näihin niin vammaisetuuksiinkin. Ja miten pääsee vaikka opiskelemaan. Et miten... Niin kuin, Miten meidän niin kun, järjestelmässäkin on tavallaan semmoisia aukkoja ja putoamispaikkoja, joissa tietysti sosiaalityöntekijän täytyy olla niin kun, hyvin tietoisena ja just nyt se mahdollisuus tehdä niin näitä aloitteita. Eli kun tätä luottamuksesta niin syntyy, niin se myöskin tota, yleistyy, koska meillä ihmisten suhde tutkimusten mukaan meidän hyvinvointivaltioon jota sosiaalityöntekijät edustaa siinä kohtaamisessa, niin se on hyvin tunteenomaista. Että on hyvin niin kuin vahvoja, positiivisia ja negatiivisia tunteita, liitty, riippuen siitä, että miten se on niin kuin se oman asian ja miten, miten on ihminen kohdattu. Et, et sosiaalityöntekijä on välittäjä näiden yhteiskunnan normien resurssien ja asiakkaan tarpeiden ja Se on niin kuin tosi tärkeä paikka. Eli itse olin tuossa perus- ja ihmisoikeusseminaarissa viime viikolla, kun se oli niin kuin ja siellä tuli, oli jotenkin hieno niin kuin päivän kuunnella niin kuin sitä puhetta, kun puhuttiin, että miten, tota, miten sosiaali- ja terveydenhuollossa työntekijät tarvitsivat niin kuin, koulutusta tähän perus- ja ihmisoikeuskysymyksiin. Ja ajattelin, että sosiaalityöntekijä nimenomaan on ihmisoikeusammatti ja niin kuin vie tätä myöskin niissä omissa organisaatioissa eteenpäin. Ja ajattelin, että tämä... Luottamuksen rakentaminen ja ylläpitäminen merkitsee vaikuttavuutta. Et kun me puhutaan vaikuttavuudesta, niin tämä luottamus, ja luottamus niin siihen, siihen työskentelyyn, niin se on, se on hyvin olennainen siinä, että mi, miten niin ihminen kokee sen, että selvi, selviytyy. Ja tämä on juuri sitä sosiaalista, ihmisten välistä, mistä se, niin kun se voima tulee. Mutta tota... minun mä... tota... täytyy mennä nyt eteenpäin. <coughs> <tuhun> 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 Joo, tuosta yksi laidin jäi puhumalta, mutta se liittyy myöskin siihen, että tämä toinen, yksi osa näitä tunnustussuhteista on yhteiskunnallinen tunnustaminen, eli, eli miten huolehditaan näistä perus- ja ihmisoikeuksista. Koska se, että miten arvostavasti työntekijä, sosiaalityöntekijä kohtelee asiakasta, niin hän samalla edustaa myöskin sitä yhteiskunnan arvostusta. Koska se yhteiskunnallinen tulee sen työntekijän kautta, kun hän on siinä välittäjänä. Ja mä lopuksi, minulla on tässä tämä yksi että eli siis mitä edellytyksiä on sosiaalisen voiman käytölle, kuinka me voidaan edellytyksiä lisätä. Siis ajattelen, että niin kuin tuossa alussa sanoin, että kuuloinenkin ympäristö niin edellyttää tavallaan sen ympäristön analyysiä ja meidän pitää sitä omaa toimintaa kehittää. Sen mukaisesti ja nyt juuri on tämä rakenteellisen sosiaalityön näkökulma yhdistettävä siihen asiakastyöhön. Varmaan se vammais-sosiaalityössä, mä uskon, että on aina ollut jossain määrin siinä mukana, mutta että voi vielä vahvistaa sitä. Ja ajattelen, että meillä kuitenkin Suomessa on niin tosi hyvät mahdollisuudet sosiaalityöntekijällä. Meillä on korkea koulutus, meillä on hyvä lainsäädäntö. Ja meillä on niinku monenlaisia ja nyt vielä tämä uusi laki, niin et, et ei periaatteessa ole, ei kannata uhriutua eikä niinku jäädä jää, niinku käyttämättä näitä mahdollisuuksia verrattuna moneen muihin. Ja sitten, että sosiaalityöntekijän täytyy ensiksi voimaannuttaa itsensä, että hän voi voimaannuttaa muita. Eli jos me ollaan opittu semmonen alisteinen asenne, siis alamaisuusasenne, monellahan se on niinku jo lapsuuden kehityksen ja koulun käynnin, niin kuin tuotteena, että on niin kuin se alamainen, niin, oppia niin kuin semmoinen, että miten katson jokaista silmieni tasalta, on se iso päällikkö tai pienempi tai kuka vaan, niin ei yhtään niin kuin tarvitse katsoa ylös eikä alas, vaan niin kuin samalta tasolta. Mulla oli itse, kun olin sosiaalityön tapana sanoa, että katson silmieni tasalta kaikkia. Et se on, niin kuin, se on niin kuin hyvin niin kuin keskeinen. Ja, ja, mulla on se kokemus, että myöskin, siis se on sitä assertiivisuutta, myöskin sitä jämäkkyyttä. sillä on merkitystä, miten me Miten me ollaan, sitten kun me näitä sosiaalisia suhteita niin kun sen asiakastyön ulkopuolella koitetaan vaikuttaa. Ja ajattelen, että kollektiivinen asiantuntijuus ja ammattikuntavastuu on myöskin se, että ei olla yksin, vaan, vaan niin jaetaan niitä juttuja. ja Tehdään yhdessä ja otetaan yhdessä vastuuta. Myöskin eri organisaatioiden sosiaalityöntekijät niin kun työskentelee samojen asiakkaiden kanssa. Että miten me... Niin kun sitten otetaan se yhteinen vastuu ja avautuminen reflektio ja dialogiin. Ajattelen, että, että tuota, organisaatiot ei voi niin kuin kehittyä eikä että työ kehittyä eettisesti hyvin, jos ei opita sitä reflektiota ja sitä, että, että asiat ei ole itsestään selviä, Ja että me voidaan tehdä myöskin virheitä ja silloin niin oppia se dialogi ja reflektio on olennaista. Ja liittolaisten tunnistaminen. On niin yhteiskunnassa tosi paljon niin ryhmiä ja ihmisiä, jotka... Niin haluaa tukea, että kun tuo niitä asioita esiin, niin saa, saa todennäköisesti tukea. Ja myöskin se kokemus, että kun asiakkaan resurssit ja osaaminen otetaan käyttöön yhteisessä työskentelyssä, niin se voi helpottaa tosi paljon sitä ammatillista työtä, koska ihmisillä on, jotka on asiakkaan roolissa, niin tosi paljon niistä osaamista ja tietoa. Mutta tämä näin. Kiitos, kun kuuntelitte. No niin, jos hetkeksi vielä jää tähän näin, Tämä onkin hankala päivän voimistelu täältä nousta. Kiitoksia, Ää, erinomainen ja pysähdyttävä. Kiitos Tiina kun laitoit ja kiitos Hannen. Mutta Sanna, saat olet löytänyt kysymyksiä. Joo, siis itse asiassa täällä viestiseinälle on tullut aika paljon tämmöisiä kommentteja, jotka on aika paljon näyttää siis inspiroitumiselta erilaisista, erilaisista, asioista, mitä on tullut täällä, mitä täällä on todettu. Ja ehkä eniten on, tai suurimman vaikutuksen on selvästikin tehnyt, ainakin määrällisesti, siis tämä ajatus siitä, että asenne ei ole kuluerä eikä vaadi aikaa. Että se on sellainen, mikä on täällä moneen kertaan huomioitu. Toki muitakin asioita, mutta täällä on myös ihan, tota, itse asiassa yksi vaan tämmöinen varsinainen kysymys, että jos otetaan se nyt tässä. Eli täällä kysytään, että mikä on sosiaalisen voiman vastavoima ja voiko sosiaalista voimaa käyttää väärin sosiaalityössä? Ei ehkä maailman helpoimpia kysymyksiä, mutta ei. ehkä haluat kokeilla. Hyvä, hyvä kysymys, koska hyvä kysymys pistää miettimään, ettei tule heti automaattisesti vastausta toi viimeinen kohta on helpompi tämä, että voiko käyttää väärin. Kaikkea valtaa ja voimaa voi käyttää väärin. Eli kyllä se etiikka on siellä, täytyy olla siellä taustalla. Ja, tämä, tämä ajattelen myöskin tämä avoimuus, tämä dialogisuus ja reflektio, että, että siis semmoiset ammatillisen vallan linnakkeet, mistä ei ole mitään niin kuin, ulospäin reikää, ne voi, ne voi niin kuin, vallan niin pahoiksi. On kokemusta tästä. Että jotenkin, että miten me organisaatioita kehitetään läpinäkyvinä, mahdollisimman läpinäkyviä, niin se voi estää, mutta se, se tuota, toinen näkökulma tuosta, että mikä on vastavoima. Mä ajattelen, siis, että jos ajattelen, tämän sosiaalisen voiman lähtökohtaa niin siinä, se, että se on niin kuin, tätä ihmisten keskinäistä ja suhdetta se, ja jakamista ja kunnioitusta ja näin, niin siis se on niin kuin sitä, että, että ei antauduta suhteeseen, taikka ei, niin kuin, ei oteta sitä luottamuksellista suhdetta vaikka nyt sosiaalityössä välineeksi vaan, vaan mä ajattelin, että asenteista puheen ollen, niin se on joku hyvin niin kuin, byrokraattinen ja semmoinen rutiininomainen asenne, että joku voi, voi, tämmöisen voi ajatella niin kuin, vastavoimaksi. Mä ajattelisin, että sitä vastavoimaa on hyvä katsella niin semmoisena, että se on siinä lähellä, että se ei ole mikään jossakin kaukana oleva. Tässä ei ollut nyt muita kysymyksiä, varsinaisia kysymyksiä, että ehkä katsotaan, löytyykö niitä täältä yleisöstä nyt muuten. Joo, siellä on kaksi tyttöä tai naista, sanotaan jos nais on tämmöinen, tässä iässä on ihan kivakin mutta ehkä ei muuten. Onko kysyttäviä? Käsi rohkeasti pystyyn. Täältä edessä Merja Heikkonen lähestyy tämä, tämä Ainin tuoma kapula sulle. Pahoittelen tätä ahdasta käytävä juttua. Ole hyvä. Kiitos. Hyvää huomenta. Merja Heikkonen, valtakunnallisen vammaisneuvoston pääsihteeri STM. Tuota, kiitos esitäkin erinomaisesta puheenvuorosta. Mä olisin halunnut kysyä, että mitä ajattelet siitä, kun meillä niin kun tässä tavallaan... Niin kun, mainiolla tavalla voimaannutettiin sosiaalityötä ja niin sen arvoa, kuinka tärkeää se on ja vain sillä voidaan pysyvää hyvää ikään kuin yhteiskuntaa luoda. sitten kun me luettiin eilen, hallituksen linjauksia, niin siellä kuitenkin sitten on, hyvin vahvana viestinä tämä, tämä, kelpoisuusehtojen, anteeksi käytän sanaa, romuttaminen. Että sosiaalityötä kelpaa kohta tekemään ihan kuka vaan. Niin, minkälaisia ajatuksia tämä sinussa herättää syvällisenä sosiaalityön tuntijana? Ja sitten toisena, niin kiitos siitä, että ihan kommenttina, että nostit esiin tätä, niin kuin tavallaan tämä käsitteiden merkitystä. Että, että, mä tiedän, että tämä on Päivi Koikkalaisen lempia, lempiaihe, käsitteet. Että Asko Suikkonen on joskus Lapin yliopistossa sanonut, että ne ei ole yhteiskunnassa valta määritellä käsitteitä, ne käyttää lopulta isointa valtaa tässä yhteiskunnassa. Mm. Ja tota, niin katso tota eilistä uutisointia tästä hallituksen ulostulosta, niin sillähän käytettiin yhdenvertaisuussanaa aivan väärin. Et yhdenvertaisuussanaa käytettiin synonyyminä leikkauksille, kurjuuden <laughs> levittämiselle ja kuitenkin, Mä olen aina ymmärtänyt niin, että yhdenvertaisuus ei ole tasan jakamista, vaan yhdenvertaisuus on sitä, että ihmiset saavat tarpeittensa mukaan. Et tota, jotenkin, että meidän pitää vain entistä enemmän jaksaa puhua siitä, että asioista pitää oikeasti puhua niiden oikeilla nimillä, oikeat käsitteet oikeisiin paikkoihin, jotta ei synny tämmöistä semanttista kohinaa ja ikään kuin väärin ymmärrystä siitä, että silloin kun tehdään pahaa, tehtäisiinkin hyvää. Kiitos. Joo, kiitos. Oikein hyvät pointit. Olen samaa mieltä, että, että se pitää saada niin kuin ääntä kuuluville. Eli se tarkoittaa niin kuin juuri myöskin sitä vaikuttamista, että pitää osallistua keskusteluihin ja ehkä niin kuin kirjoittaakin. Meillähän on, on tota sosiaalityön blogeja jo olemassa, että, ja, ja toiset viittaakin, ja ne menee myöskin poliitikoille ne twiitit. <laughs> Mutta tuohon... Tota, tohon, tota, kelpoisuuslain tai ammattiharjoittamislain. Niin kuin, siis, mun mielestä se on käsittämätöntä tyhmyyttä. Siis, ja jotakin, niin kuin, jota on niin kuin, vaikea, vaikea sanoa, että millä, millä termillä sitä sanoo, mutta täydellistä niin kuin, ymmärryksen puutetta. Ymmärryksen puutetta niin kuin, siitä, että, että mistä on kysymys. Nyt kun ei, ei, en, en ymmärrä, että eikö niin kuin, tunneta koulutuksia ja ammatteja, että onko se niin kuin sitä, että ihmiset, jotka päättää, niin ei tunne niitä. Mutta toisaalta onhan meillä hallituksessa niin kuin sosiaalityön ihminenkin. Että... Mutta mitä, mitä se sitten on? No tuossa kun sanottiin sosiaalisen voiman vastakohdasta, niin totta kai voi tietysti niinkin ajatella, että vastakohta voi olla tietysti ne, jotka niin kuin vastustaa, jotka ei niin kuin ymmärrä sitä sosiaalista. En, en mä ymmärrä sitä, että, että onko sitten niin kuin... Et kuka siellä on niin takana, en ole itse niin paljon niin tutustunut, mutta että tosi hämmästynyt mä olen siitä. Et sehän romuttaa niin tämän meidän, se romuttaa tämän meidän niin hyvin rakennetun niin sosiaalityön järjestelmän. Jos me kansainvälisesti vertaillaan, niin Suomessa on niin kun, Suomen koulutus on niin ihan esimerkki. Ja kun meillä ei panna vastakkain enää näitä teoreettista ajattelua, käsitteiden käyttöä ja käytännön työtä, vaan ne hyvin monella tavalla yhdistyy ja, hedelmöittää toisiaan. Niin, sitä suuremmalla syyllä voi hämmästellä, että eikö tästä ole tietoa ja ymmärrystä, että mihin se liittyy. Mä pelkään, että siinä on sellaisia vaikuttajia, joilla on vain omia intressejä, joko kuntien talousintressejä tai, sitten, joidenkin toisten koulutusten. En tiedä. hämmästelen. Näin. Näin. Kaik... Tämä päivä on aika mielenkiintoinen monella tavalla. Me päästetään sinut vähäksi aikaa nyt istumaan. Anna voi laittaa vielä viestejä tuonne kysymyksiä, mutta nyt me otetaan tämä seuraava porukka.